kolmieräinen verinen mittely takana. Kuinka rankka matsi tää oli? Ei enää liian selitellä mitä paskaa. Se oli kova matsi. Se oli semmoinen matsi, missä mä en ollut oikeasti valmis. Mä halusin päästä yhdellä erällä helpommalla, mutta nyt sai oikeasti taistella. Onhan se kiva aina taistella 3 erää silleen, että siinä koko ajan tapahtui jotain, se että maataan vaan päällä. Mutta tuossa tapahtui ja mentiin puolin ja toisin, niin se on siistiä tuollaista urheilua. Ja sitten loppujen lopuksi on kiva niin olla vielä se voitto. Että jos mä olisin maannut koko ajan siinä päällä, niin se ei olisi ehkä ollut niin kiva. Mutta siinä tuli koko ajan erilaisia tilanteita. Sen jälkeen on ollut kiva lopulta. Voitit tuomariäänin. Jäikö harmittamaan se, että sä et saanut sitä puristusta missään vaiheessa? Ei, se oli kiva. Mä tykkäsin tosta. Joskus se on kiva taistella loppuun asti tulee kaverikaan. Ja varsinkin kun siinä oli hymy päällä koko ajan. Ei siinä missään vaiheessa ollut sellaista, että hitto mitä duunia tai mitä laihikaan on näköistä, että veri lentää. Kun veri lensi, niin mä innostuin vielä. Niin tosiaan vastustaja Johan Kerin Ranskasta. Mitkä mietteet tästä kaverista selvisi kuitenkin loppuun asti sun käsittelyssä? Joo, mä sanoin silleen, että nostan hattua. Aivan loistava matsi antoi mulle, että en mä ois halunnut sellaista jätkää tonne, joka ois taputtanut ensimmäisestä tilanteesta. Mut suomalaiset menkää yrittämään. Siinä on haastavaa. Tämänkertainen sisääntulo nähtiin tällaista antiikin Kreikka-Rooma Caesar-tyyppistä meininkiä. Miksi tällainen valinta tällä kertaa? Aina täytyy olla joku. Caesar sanoi joskus, että tulin näin ja voitin. Mäkin tein just tänään sille. Rehti tyrmäys jäi tällä kertaa saavuttamatta, mutta silti uuden voitolla homma kotiin ja fiilikset. No ihan hyvät fiilikset on, että tosissaan se tyrmäys nyt jäi uupumaan, mutta jotenkin tuli sillä, että se voitto on kuitenkin se tässä urheilussa, mikä eniten ratkaisee, että sitä otettiin. Sait kerran tiputettua vastustajas mattoon. Yllättikö se, että se selvisi sun pommista? No ei se nyt jotenkin tuntu, että se oli enemmän vähän semmoinen liukastumisen sekainen, että kyllä se osui siinä, mutta ei se niinku tuntunut, että se olisi todella sekaisin ollut. Totta kai menin perään ja yritin lopettaa, mutta hyvin kaveri selvisi sieltä. Pari kertaa liukastui just siinä kyseisessä kulmassa. Minkä takia se oli niin liukas se? Mä en käynyt siellä itse liukastelemaan, mutta ilmeisesti ne siinä erätauolla sitä kasteli, kun ainakin toi viimeisen erätauon aikana, niin sitä vetkutettiin kestoa, että ne kuivaili koko kulmaa sieltä todella hyvin, mutta näköjään jäi liukkaaksi silti vielä. Mitkä oli ottelun kohokohdat sulle? No mullehan oli se, kun käsi nousi tuossa ottelun lopussa ja suunnilleen pysyi tuossa gameplanissa, että onnistui toteuttaa tolla, että ei hirveästi innostunut niihin ristiinlyömisiin, mikä kuitenkin on aina todella kivaa. Välillä näytti siltä, että tyyppi latas tosi kauan ja sitten se pommi ei kuitenkaan lähtenyt sieltä. Mistä tää johtuu? No se oli just sitä, että oli ehkä enemmän sitä malttia nyt kuin intoa, että yritettiin sitä varman päälle ja ei, jotenkin oli kyllä semmoinen liukas kaveri, että vähän erilainen tyyli mitä yleensä on, että sekin otteli sieltä jotenkin syvältä, niin ei uskaltanut lähteä lyömään sinne ristiin, kun kuitenkin mattopeli sillä oli ja kaatoihan se olisi sieltä hakenut, niin sitten ei tosissaan tullut yhtään niin kuin riskiä otettua. Eli maltti on valttia. No nyt oli, että tietenkin yleisölle vähän tylsää, mutta tämmöistä tää välillä on. Okei. Miten sä oot juhlit tänään voittoa? Mennään tonne hotellihuoneeseen ja vietetään siellä aikaa. Varmaan käydään tossa kattelemaan toi yökerho, että mikä meno siellä on. Tipi, onnittelut voitosta. Jätkä on uusi Cage Kääpiösarjan mestari. 4 voittoa avauserässä. Kuinka tärkeä tää oli? Oli tämänhetkisesti niin uran tärkein voitto kyllä. Tuntuu makealta kyllä. Ensimmäinen voitto teknisellä tyrmäyksellä. Miltä se tuntuu? Hyvät. Itse asiassa en ole kyynärpäitä lyönyt matos varmaan niin kuin yhdessä matsissa kerran. Tuntuu kyllä hyvältä, kun pääsi vähän kokeilemaan niitäkin. Kerroit punnituksissa, että sä et yksinkertaisesti pysty häviämään Turussa. Kuvaile vähän, mitä sun mielessä liikkuu, kun sä ottelet turkulaisen yleisön edessä täällä Logomossa? Siis onhan se, varmaan itsekin kuulitte, että on se ihan niin kuin mieletön se energia, mitä siitä hallista lähtee, kun ne yleisö siellä huutaa. Että ei siinä vaan pysty häviämään. Kyllä se, siinä kun se kaveri pääsi selkään hetkeksi, niin
kyllä mä siinä hetken mietin, että ei tämä kyllä tässä voi olla. Että kyllä täältä on pois tultava. Pitää se voitto ottaa. Pääsit tosiaan matossa takomaan aika urakalla. Kerro lyhyesti, miten ottelun loppu meni. Sitten kun mä pääsin siitä selästä pois, niin pääsin kaardiin päälle ja sain yhden hyvän kyynärpää siihen heti vedettymistä. Pikkusen niin pelästyi, näytti siltä, että se vähän pelästyi. Ja siitä pääsin sitten vähän avaamaan sitä tilannetta ja pääsin siihen mounttiin. Niin ei siinä, mä yritin vähän konservatiivisesti lyödä, että mä lyö itseäni ihan loppuun siinä, kun tuli sitä Darce puristettu muutaman minuutin varmaan. Niin kädet oli vähän hapoille, että ajattelin, että annan palautua, mutta sitten kun siinä aukesi niitä paikkoja, niin oli pakko lyödä ja kaverille näytti vähän välillä, että silmät heitti sen verran, että kannattaa jatkaa. Sitten se sylkäsi itse hammassuojat pois ja sanoi vaan okei. Ja sitten tuli tuomari väliin. Sanois vaan, että sillä riitti. Niin, eli siis vastustaja puolalainen Timoteus Swiatek rupesi aika välittömästi keskeytyksen jälkeen protestoimaan tuomarille. Oliko mitään aihetta moiseen? Ei mun mielestä ainakaan. Mun mielestä se ihan niin kuin verbaalisesti sanoi, että sillä riitti niin kuin ennen kuin tuomari tuli siihen väliin edes. Sitten tuomari tuli väliin ja sitten se vaan jatkoi sitä. Ilmeisesti vaan halusi esittää, että se ei ole luovuttanut tai jotain. Jos mietitään isoa kuvaa niin sanotusti, niin mikä on suurin syy siihen, että sä seisot tällä hetkellä meidän edessä uutena Cage-kääpösarjan mestarina? On ne uhraukset, mitä mä oon itse tehnyt tämän eteen. Ja tietenkin iso kiitos menee kaikille taustajoukoille ja treenikavereille varsinkin. Ilman niitä niin en olisi tässä.